matkustaa matka. Kuule nousee livestreami tien mukanaan. Tarinat kauas kantaa, unelmana nähdä kaikki maat ja mantereet. No niin, sit pitää vaan venää sitä Tussia. Mä miettiä, jos Martti meidän Tussin naamalla, niin mistä eikä hakee sen? Se on helvetin hyvä kysymys. Mennään ovelta ovelle tota. Mä en tiedä, siellä ei varmaan jengille hirveästi ole hyttejä, mutta... Meni hyttis. Niin, menis ovelta ovelle. Mä sinne meni, saatana. Sinne lähti veitsin lippis. Tuolla se lentää, saatana. Oi vittu! Ja sinne meni. Hei, mä haluaisin piristää sun päivää tämmöisellä vaaleanpunaisella ruusulla. Oikeesti? Kiitos. Ole hyvä. Älä ihan heti hävitä sinne. En hävitä, mä lupaan, mä tiedän kotiasi, eli Joensuuhun asti lähtee ruusua. Eli pääsee pitkälle? Pääsee, Joensuuhun. No, loistavaa. Ruusani. Kiitos teille. Kotihuoneen tori tää tota... Vähän rupee meiningit ehkä hiljenee pikkuhiljaa. Niin ymmärrä kuule yhtään mitään. Mitä vittu sano, millä verran? Vittu sano. Se oli just näin. Ei mitään hajoa, mitä toi äijä selitti, mutta tota... Palata Henkan maille. Terve. Että tosi. Kyllä. Eikö niin johonkin? Maakin ollut, se on sätin. Lord Miguel. No niin. Kiva nähdä. Et muista. Muista. Oikeesti muista. Joo, muista. Tossa meidän live pyörii koko ajan. Ei jumala. Mihin te olette menossa? Voin kerralla. Pukee. Mut milloin te olette menossa? Huomenna? Sitä mukaan kun edetään. Heti kun saadaan rahaa. Onks Teemu ja Tepi? Siellä on Teemu ja Tepi on siellä. Niin se on siis oikeesti. Kyllä. Kaikki hyvä. Kuin myös. Hauskaa iltaa. Onpa jännä. Kato sulla on. Kolme sulla on 105. 110 lisää. Oi. Mä en nyt ettänyt paikallisella. Mä teen striimiin. Twitchissä ja Kikissä ollaan Tullaanko siihen liveen vai ulos liveen? Ihan up yours, ei ole mitään väliä. Ei ole väliä, ei sillä... Ei sillä varmaan tuttuja kuitenkaan. Mitä äitille terveisiä? Äitille terveisiä. No voin toteutua. Joo, tässä on aika hyvä spotti. Tässä on niinku pitkä jarrutusmatka, jos haluaa tulla meitä ottaa kyytiin. Tuossa on Desari. Tuossa lähtee suoraan tien kohti Riikaa ja Latviaa. Mä luulen, että tää voisi olla meidän mesto. Pillaraitoilla, mutta ei ottanut meitä kyytiin. Kyyti! Pärnu! Raha ei ole, jo. Ei ole. No jää. Probleemi, kyllä. ei oo varmaan... Jokaiset kuljetut back seat eteen. Okei, jää. Mä mietin, pitäisikö jotain laittaa taakse. Tarvitaanko mä? Maybe much easier. You know Twitch? Yes. Actually, what we are doing is that we are on a live right now. Okay. And we are heading from Helsinki to Fuengirola without money. So that's basically what we are doing now. And that's wild. Yeah. With meitä. Hyvä. Mobiilipeikat. Mä jäsen rummilla. Missä on Fuengirola? Espanja. Mikä tää on niinku? Good luck guys. Thank you very much. Thank you. Ai vittu, sieltä tuli varmaan joku 15-20 euroa. Ai saatana, vittu tää alkaa toimia. Otetaan paperirahat tuolta pois ja tota... Joo, pidät sä hetken tota, mä pistän 10 sivuun ja laitan sen meille kassa. No niin, ei muuta kuin Monosen Askolle terveisiä Joensuuhun. Lähdetään tonne, niin näitä teki vähän festereitä. Täällä ilmapallokonetta. Tämä on
laitteita. Jos olisi yksi ilman kameraa pelkän tämmösen kanssa. Niin, niin. Mutta sekin sanoi, että ei, se sanoi, että ei Virossa ole liftareita enää. Se sanoi, että 10-15 vuotta sitten on ollut, mutta sanoi, että ei nyt oikein enää ole. Okei, okei. Oo, että voi olla vähän silleen niinku... Voi olla vähän niin, ei totuttu. Mutta teillä on nyt bussikyyti sitten tuonne Riikaan vai? Me Riikan kautta mennään kyllä. Kaunasiin. Sinne. Okei. Okay. Me ruvettiin vähän laskemaan, että jos me näin hitaasti edetään kuin tänään, niin me loppuu vähän aika kesken, että pakko ottaa huomiselle vähän pidempi siirtymä. Joo, joo. Katsotaan, mitä täällä on. Katsotaan taas porukalla. Kattokaa, eikä mä tuon perässä. No niin, Ali on duetannut meidät. Katsotaan taas, mitä Ali on sanonut. Päätti Henkanka maailman kanssa. Kummilla pukee? No moro, äijät, hei. Kiva, että meidän kaupassa olemme messissä. Jos mä olisin tiennyt, että lähdette, mä olisin ajatellut jotain energiajuomia messiin. Tai mä olisin itse lähtenyt mukaan. Thank you very much. Thanks. Isosti. Kyllä. Vittu, peli auki, kymppi tuli sieltä, et heilahti. Sen näkyykö sitä? Niin se voi olla, että se... Toi Volvo tuolla otti sivu. Ei vittu, se tulee. Vittu, se tulee. Thank you. Vittu, äijä heitti auton vittu sivuun tohon, Volvon sivuun. Katso, että äijät on siellä vittu auto sivuun, kun heittää kolikot. Sit menee äijä takas autoon vittu ja jatkaa. Ei vittu, mitä meininki. Ei vittu. Siis siinä napsittiin sulle. Vedä vaan naamaa. Vedä vaan. Kohta kaikki kantaa, juurikin näin. Mitä siinä on, että... Absintti ja kaikkea muuta ja sekaisin vaan, no mennä vaan. Go! Yeah! Yeah! No mennä, sieltä tulee kulmaa savu. Yeah! Go man! We got to Lutz or Katowice. Jat tulee kaupan työntekijä kysyä, mitä vittu te teet. Tää kyllä jotenkin hotellin uskoa, kun tullaan niin yhtäkkiä propaanikaasuja läpi sisään. Noni, tatta-da-da! Onneksi me ei käyty tätä sovella. Vittu, se tuli puhukulle Saksaa, ja mä ymmärtänyt sanakaan, mutta sieltä tuli iso kolikko. On vähän toi kymppi. Where are you from? Germany! Dankeschön! No problem! Germany! Hallo! Ciao! Yes! Saksalaiset ymmärtää. Heti kun otti Saksan kyltti, niin heti lähti. Päivä! No. Nyt on jeesattu. Joo. Ja naiset pitämässä keskenään hauskaa. Mitä väijä näitä ei kuulukkaan? Ei. Ja yhtään äijä näitä ei kuulunut. Mä mietin, että olisi niin ollut kaksi vaihtoehtoa, että myös sitten ovelle. Ja kysynyt, että pidättekö turpanne kiinni vai otatteko mut mukaan. Mutta kyllä siis väsytti sen verran, että... Niin mehän ei nukkumassa, mehän ei tiedä mitä sä oot tehdä. Niin. Päivän suunta, München, Saksa. Number one, I think. It's not our train. It's not this one? No. What the fuck? Okay.
Wanna say hello for the camera? Varattu kurkkuu ja kortsuihin, eli kaikki rahat meni toihin. Noi maksoi sen 10. Maybe one more time. Wow. Let's go party. Yeah. Kurkku maistuu. Aivan loistava. Paljon parempaa kuin Suomen kaupassa kokonaisuus. Missionin torin kurkut 6-5. Ei, joo, siis se oli se ravintola-asiakas. Kyllä se ihan niin kuin nätisti sanoi, että sanoi, että on vähän paska paikka, että niin. Tästä ei välttämättä saa mitään. Kaikki tuolla on rakastu ruokaa. Jep. Täällä on enemmän humalaisia, täällä saattaa ruokaa. Joo, se sanoi, että täällä jengi on päissä, että siellä voi antaa teille rahaa. Nyt ihan oikeesti, nyt riittää ne vittu pieruolle. Ne ihmiset vittu syö täällä. Niin, tässä ei niinku kovin fressi fiilis, kun tuosta katsoo, kun vanhempi mamma vetää tuossa vieressä. Genoa ja Genova on itse sama paikka. Anna sille nyt jotain. No, ei ole, mä antaisin 20. Anna sille satanen vai jotain. Mä annan puhelimessa. Henkka, tuo naisten vessa. Siellä Henkka edustaa. Miten meni omasta mielestä? Genoa on muuten tosi kivan näköinen kaupunki, mitä mä tässä katselen. Vissiin hirveän iso, mutta aika kivan näköinen rantsukaupunki. Mikäs toi on tuolla takana? Näyttää aika vauhdikkaalta. Kuka tunnistaa? Se meni just joku eteen, mutta... Väännetty ihan kunnolla. Että... Mä vähän niinku miettinyt, että aina sä kohdassa väität, että sä otat meille Firberin, mutta aina mä saan näin pari vuoden. Niin, mä en ymmärräkään, miten se on niinku mahdollista. Onko sun selkeästi, että sulle tuli ero niinku Firberin niinku tällaisen toisen? Niin. Aina perkele yritän ottaa tuplasänkyä. Eiku, onko se... Ei tuplasänkyä. Dabalveri ja Tini. Dabalveri ja Tini, niin. Että joku eri sänkät, mutta aina perkele tulee tota... Saatat aina aina jostain syystä meillä on pari sänkä huoneessa. Mä en ymmärrä miten se on niinku mahdollista. Sä aina, sä tsekatat aina tän Dapalin ja Twinin. Niin. Tää Mä laitan vielä. No niin, uimahousut on valmiit. Mä käyn ottaa tota ylimääräistä alta pois, niin aina se kiristää sitten. Just vähän luin sen Aviksen arvostelua tuossa noin, niin se on haukuttu ihan täysin pystyyn koko mesta. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja sä pistää meidän epäinen päivää. Niin... Kyllä. Tiivistetään. Tiivistetään, veniteltiin äsken jo. Jep. Nyt alkaa homma rakentaa. Joo, nyt se alkaa rakentaa. Mennään vähän lähemmäs. Sinne lähti kolikot ensimmäisen kerran tänään. Ei, kun tuossa tien yläpuolella. Tuossa on liikennevalojen vieressä.
mä kerron sulle kohta. Nyt tulee tyhmä fiilis. Tää. On kyllä. Ihanaa nähdä nämä kyltit. Onko sitä härkä? Ha? Tuleeko puken härkä täällä ylhäällä? Niin on, se on tuo. Terve. Tervetuloa. Kiitoksia. Kultaseen Fuengirolaan. Kiitos. Morjes, morjes. Uskotaanko ottaa kengät pois, vaan räjähtääkö jopa tässä niinku ulkona? Ei, mä en uskalla, ollaan vielä. Koska ollaan tässä maalilla? Kyllä. Päästiin perille.